Arvoisa rouva puhemies! Nyt kun hallituksen kriisi alkaa olla ennalta arvattavasti ohitse, niin voimme keskittyä täällä kansalaisten terveyteen ja turvallisuuteen, ja itsekin haluan keskittyä näihin rajoihin. Ruotsistahan intialaista virusmuunnosta on juuri löydetty, ja Pohjois-Ruotsi on muutenkin kriisitilassa. Samaan aikaan, kun monet maat reagoivat tähän, niin lehtitietojen mukaan Suomen hallitus harkitsee. Te olette kuukausien ajan harkinneet myös ennakkotestitodistusta. Selitykset vaihtelevat, mutta lopputulos on sama. Tosiasia on se, että meillä on kohta satamat ja lentokenttä kaaoksessa, kun matkustajamäärät edes hieman kasvavat. Ja tämänhetkisillä järjestelyillä tätä asiaa ei tulla hoitamaan. Varustamot ja Finnair toimivat THL:n suosituksesta, koska hallitus ei saa aikaiseksi. Ja tämä ei ole taloudellisesti eikä kilpailullisestikaan kestävää. Haluaisin tietää, että mitä nyt odotetaan? Missä viipyy lainsäädäntöön ja määräyksiin perustuva selkeä linjaus rajoille? Kiitos sote-alalle, hoitajille, kiitos poliisille, poliiseille, pelastajille, ensihoitajille. Muistan sen ensimmäisen puhelun, kun ensihoitajat saivat näitä käskyjä lähteä hakemaan koronapotilaita, ja he olivat todella peloissaan, että mihin he joutuvat. Hyvin ollaan kriisi kestetty, ja mielestäni myös hallitus voi kiittää sote-henkilöstöä. Mutta entä kun mennään kohti kesää? Nyt on tullut viestejä, että muun muassa hoitajien kesälomia on lyhennetty niin, että he voivat pitää vain 3 viikkoa kerrallaan muun muassa lomaa. Eli henkilöstöä puuttuu valtavasti. Kysyn teiltä nyt ties kuinka monennen kerran, että mitä teette tälle henkilöstöpulalle? Onko tulossa kiitos korona lisää hoitajille? Kysyn myös siitä, että meillä on paljon ihmisiä, jotka kotona odottavat päästä takaisin töihin. On lomautettu, ja millä tavalla te tuette nyt suomalaista yrittämistä ja niitä työpaikkoja, että ihmiset voivat palata takaisin töihin? Pitääkö paikkansa, että Suomi on kolmanneksi vähiten yrityksiä tukenut maa tämän koronakriisin keskellä? Eilen juuri HUSin ylilääkäri Eero Hirvensalo kertoi A-studiossa, että käytännössä on mahdotonta tällä lainsäädännöllä ja tällä testausmenetelmällä selvitä siitä, jos matkustajia tulee maahan, ja hän kovasti kiirehti ja toivoi tätä taudin etukäteisselvityslainsäädäntöä, ja ihan oikeasti sitä nyt on luvattu monta kertaa. Kerrotteko nyt tässä eduskunnalle ja kaikille kuulijoille, että milloin se tulee eduskunnan käsittelyyn? Toinen asia, mistä en huomannut kauheasti pääministerin puhuvan, on tulevaisuuden kuntakenttä. Katselin tuota Kuntaliiton lausuntoa tästä tulevaisuudesta, ja he korostavat sitä, että kunnat ovat vaikeuksissa, ja kertaluontoisilla erillä on viime vuotta ja tätä vuotta jonkun verran kompensoitu, mutta siellä on tehtäviä, joita ei aina täysin kompensoida, ja Kuntaliittokin toivoo, että täysin rahoitus tulee, jos lisätehtäviä tulee. Miten kunnat voivat paremmin tehdä exit-suunnitelmassanne? Pääministeri, sanoitte äsken tuossa, että sisärajatarkastuksista luovutaan, kun tartuntatilanne rajan molemmin puolin helpottaa, mutta terveysturvallisuudesta edelleenkin pidetään kiinni rajan ylityksissä. Puhun tästä Tornio-Haaparanta-tilanteesta. Tällä hetkellä sieltä tulee yli noin 2000 henkilöä vuorokaudessa, ja siellä on rajavartiosto kysymässä näitä ennakkotodistuksia, ja heitä, joilla ei ole, niin he ohjataan sitten testeihin. Edelleenkin 3–4% heistä ei suostu siihen testiin, eikä se edelleenkään ole pakollinen. Eli huomautan tässä nyt vain, että siellä virusportti on auki koko ajan, mutta varsinainen kysymykseni on se, että kun sisärajavalvonta päättyy, niin rajavartioston miehet poistuvat alueelta. Kuka tarkistaa nämä ennakkotodistukset ja kuka ohjaa testeihin? Sieltä on tulossa normaalitilanteessa 20 000 ihmistä vuorokaudessa. Ensimmäinen kysymys. Toinen kysymys on sitten se, että miksi tämä ennakkotesti tai testaaminen rajalla ei edelleenkään ole pakollinen tässä rajalla. Ja vielä kolmas kysymys. Miksi Lappi on jäljessä rokotuksista? Lapissa rokotetaan vasta riskiryhmäläisiä ja muualla rokotetaan jo perusterveitä 50-vuotiaita. Edustaja Juuso. Olen hiukan huolissaan hallituksen tästä aron valinnasta näiden asioiden tärkeässä järjestyksessä. Nimittäin me kuullaan hyvin paljon ihan aiheellisiakin puheenvuoroa kulttuurin ja taidenäyttelyn tarpeesta, mutta vähemmän kuullaan puheenvuoroa sitten näiden syrjäytyneiden nuorten ja psyykkisesti apua tarvitsevien nuorten tukemisesta. Olisin pääministeri kysynyt sitä, että teillä kuitenkin riittää rahaa kulttuuri- ja tapahtuma-alalle 231 miljoonaa euroa, niin kuinka paljon teille riittää näitä psykiatristen hoitojonojen purkamiseen
ja niitten nuorten auttamiseen, jotka tälläkin hetkellä osassa sairaaloista joutuvat olemaan käytävillä, kun eivät pääse mahtumaan sinne huoneisiin. Ja toisekseen täytyy kysyä sitä, että miksi liikuntaa saatiin vain 18,5 miljoonaa euroa rahaa? Minkä takia se liikkuminen on niin vähempiarvoista kuin nämä festarit ja nämä näyttelyt ja nämä taidetapahtumat? Tässä on iso arvoristiriita mielestäni. Sitten toinen kysymys koskee tätä STM:ssä tekellä olevaa esitystä maahantulon edellytyksestä testituloksen osalta. Miten tämä edistyy? Edistyykö tämä aikataulussa nyt, kun rajoja aletaan avaamaan? Niin, arvoisa puhemies, kiitos hyvistä näkökulmista tähän exit-keskusteluun. Ensinnäkin on hyvä todeta, että epidemia supistuu tällä hetkellä, mutta se ei ole vielä ohi. Ilmaantuvuus siinä 62 luokkaa kertoo siitä, että me olemme onnistuneet tämän kevään aikana tasapainottamaan tämän vaikean epidemiatilanteen. Mutta yhä ongelmaksi tulee koitumaan meille ne alueet, jotka ovat yli 50 ilmaantuvuudelta tälläkin hetkellä, ja niitä alueita Suomessa on vielä liian paljon. Ja siksi vastaankin näin edustaja Tavion kysymykseen siitä, miksi Suomessa yritettiin, että näitä rajoituksia oltaisiin voitu vielä näille erittäin vaikeille epidemia-alueille täsmä säätää, ja se tarina on nyt tämä koko eduskunnan tarina. Me olemme tietenkin siinä tilanteessa, että näillä välineillä, kun meillä nyt on, me pärjäämme, ja on tietysti samanlainen suvantovaihe kuin meillä oli viime kesänä. Mutta näiden alueiden näkökulmasta tilanne on haastavampi kuin muiden alueiden. Tässä oli hyviä esimerkkejä eri hallintoaloilla, mitä kaikkia vinkkejä ja muita otetaan siellä esiin. Sitten jälleenrakennuksesta. Jälleenrakennuksen näkökulma nosti edustaja Arhimäki tähän keskusteluun. Täällä oli myös Karilla, Räsäsellä ja Niikolla hyviä näkökulmia tähän. Kyllä kaksi merkittävintä ryhmää on, jossa meidän täytyy pystyä tämä jälleenrakennus erityisen huolellisesti tekemään. Se on nämä riskiryhmäläiset, jotka ovat yli vuoden olleet käytännössä kotona. Se velka, joka meillä on yli 70-vuotiaille suomalaisille ja niille ihmisille, joilla on joku vakava sairaus. He ovat aidosti olleet toimintakyvyn näkökulmasta nyt katveessa. Ja toinen ryhmä on lapset ja nuoret. Siitä me ollaan tässä salissa paljon keskusteltu. Ja siihen liittyy myös se, että me edistämme edelleen hoitotakuun toteutumista niin, että myöskin näihin ongelmiin päästään puuttumaan ja täsmärahalla korjataan nimenomaan sitä painetta palveluvelan kasautumisen johdosta. Ja me pidämme nimenomaan mielenterveysongelmia, mutta kaikkia vaivoja, jotka näille ryhmille erityisesti on aiheutunut tärkeinä, ja meidän pitää pystyä tähän vastaamaan. Lisäksi katson, että myös perheministerinä meillä on todella paljon myös velkaa perheille. Perheillä on ollut todella vaikeaa tämän yli vuoden aikana, ja sinne on ehdottomasti löydettävä keinoja enemmän tukea vanhemmuutta tässä vaikeassa ajassa. Ja tämä on siinä jälleenrakennuksessa tärkeä kokonaisuus, johon sitten hallitus aikanaan tulee perehtymään. Nyt meillä on eriä kohdennettu päinvastoin, kun Niikko tässä sanoi, niin myöskin jo mielenterveyspalveluihin ja moniin muihin lasten ja nuorten toimintakyvyn edistämiseen ja niin edespäin. Mutta sitten mennään tähän rajojen koskevaan turvallisuuteen. Olen aivan samaa mieltä kuin sali siitä, että me joudumme aina vaan juoksemaan nopeammin varautuaksemme seuraavaan vaiheeseen. Täällä edustaja Laiho nosti esiin tuon valiokunnan yhteisen kannan, jossa nimenomaan haettiin sitä rajojen toimintamallia, millä tavalla siellä toimitaan yhdessä. Ja te kiinnititte ihan aidosti valiokunnassa huomiota siihen, kuten täällä esimerkiksi edustaja Rinne totesi, että onhan täällä ollut toimivaltakysymyksissä aikalaisia juttuja. Me valmistelemme jälleen kerran nyt uutta mallia, eli lainsäädäntömallia tästä ennakkotestaustodistuksesta. Mä toivoisin, että me viimein saataisiin se tänne tuoda, että se perusoikeuden arviointikin olisi sellainen, että se tänne tulee.